Se on kesä nyt. Se on talvi nyt. Oi helvetti. Autokin on ihan lumeessa. Kesäauto on lumeessa. Eikä se auta kun ehtiä joku harja. Kyllä mitään käsitystä missä semmosetkin on. No oikeesti en tiedä missä mun lumiharja on. Onkohan se täällä Tigressä? No. Ai niin, tässä ei auki tämä penkki. Perkele. 1 eternity later. Löysin. En tykkää tästä hommasta yhtään. Just aamulla ajattelin, että huomasin, että maa on valkeina, että no, tämä on sellainen asia, jolle minä en mahda mitään. Tästä on turha ottaa stressiä. Ja nyt minä olen täällä pihalla harjaamassa lumesta tätä autoa. Pappi otassa. Mutta, eipä siinä muukaan auta. Jos ei halua kärsiä lumesta, täytyy muuttaa pois Suomesta. Jos ei ole mahdollisuutta siihen, niin ei auta kuin saatana kestää. Kuten näkyy, on pitänyt jo kaivaa talvivaatteet naftaliinista, kaikki toppatakit ja kaikki. Ja nyt lähdetään hakemaan pakettia. Mulla on siis Selbyn paketti on tuolla R-kioskilla oottamassa ja nyt haetaan se sieltä pois ja sitten katsotaan mitä sieltä löytyy. Muun muassa talvikengät piti tilata, koska mun vanhat talvikengät meni ihan kirjaimellisesti rikki ja sieltä tuli varvaslepi sieltä kengän sisäsyrjältä, joten tilasin sieltä nyt sitten semmoset. Toivotaan, että ne on sopivat, hyväkuntoiset, niitä ainakin piti olla ja siistit. Ja kyllä nuo Selbyllä on aika hyvin pitänyt paikkaansa aina nuo kuntoarvioinnit niistä vaatteista ja tavaroista siellä sovelluksessa ja sivuilla. Ja tosiaan, jos olet uusi täällä, niin mä oon Mepulainen, joka just jätti sormensa tuon kolmijalan noitten ihme nivelien väliin. Käy muuta ihan todella kippeästi. Mut joo, minä oon tämmönen 32-vuotias savolainen takkutukka. Asustelen Lapinlahdella, Pohjois-Savossa maalla. Harrastan moottoripyöräilyä ja taidemaalausta ja tätä videoiden tekemistä tietenkin myös. Ja no, moottoripyöräily nyt on kyllä vähän jäänyt tässä pari viime kesän aikana, mutta toivottavasti ensi kesänä mulla olisi mieleinen valmis pyörä sitten. Tällä hetkellä on siis mopo työ alla, mutta niin, ensi kesänä sitten varmasti myös vähän mopoilukontenttia tulossa. Niin, päästäänköhän me ensi kesän renkaille tähän? Hyvin jännää. Ihan helkkarin liukasta. Tie on ihan jäässä. Jos ei ole jäässä, niin on tommosessa niinku sohjossa. Apua. Mä en oikeesti tiedä yhtään, että miten tässä käy. Tienpinta on siis tämän näköinen. Onneksi ei tuu ketään perästä, niin voi ihan rauhassa tässä madella. Tietysti siihen, missä aurinko paistaa, niin ei ole liukasta, mutta muuten niin on kyllä ihan mielenkiintoinen keli. Joo, siitä selvittiin. Kyllähän se tuo vitostie jo sulaa varmaan.
Pitäisi miettiä mennä tämän kanssa tankille. Joo, 5 on sulaa. Mulla oli siis ajatus käydä lauantaina. Nyt eletään siis torstai-päivää. Mulla oli ajatus käydä lauantaina Kuopiossa kirppareilla. Mutta en nyt sitten tiedä. Pitää vähän katsoa, keretäänkö tässä vaihtamaan talvirenkaita alle. Ja jos ei, niin täytyy sitten kelin mukaan katsella. Veikkaan, että en ole todellakaan ainut, jolla on vielä kesiksi alla. Täällä liikenteessä olevista henkilöistä saadaan vähän varrota toinen toisiamme täällä. On se tuo polttoaine kyllä edullista. 20 sai ihan jopa 10 litraa. I'm all out of money! Kyllä minä sanon, että kauas on tultu niistä ajoista, kun ajoin vielä dieseli Nissan Laurelilla, joka oli muuten maailman paras auto. 2.8 dieseliautomaatti, vuosimallia 88. Ja dieseli maksoi alle euron litraa. Oliko jotakin 90 senttiä. Well, that was then, and this is not then. Voi niitä aikoja. Täytyy kyllä vähän kehasta näitä renkaita. Ei nää niinku todellakaan mitkään huonot oo, vaikka täällä on siis jäinen tai tämmönen lumijääkerros tiellä, mutta tässä sitä vaan pysytään. Kuuluisia viimeisiä sanoja varmaankin. Selvisin tuolta kylältä niillä kesiksillä. Oli kyllä ihan älyttömän liukasta paikoin, mutta hyvin meni. Ja nyt on paketti haettu ja voi ruveta katsomaan, mitä sieltä löytyy. Mä tilasin tämän siis olisiko se ollut toissa viikolla. Elikkä toimituksessa kesti semmoinen 1,5 viikkoa suurin piirtein. Päällimmäisenä näkyy olevankin nuo talvikengät. Nämä on Svea-merkkiset. Ja mä en yleensä siis käytä hirveästi mitään värikkäitä vaatteita, kuten varmaan videoillakin on näkynyt ehkä, että aika pitkälti mustissa mä kulen. Ja nämäkin näytti kyllä enemmän niin kuin sinisiltä jotenkin niissä kuvissa, mutta nämä onkin sitten mustat ruskeilla yksityiskohdilla. Mutta näissä oli jotakin sellaista, mihin mä ihastuin. Katsotaas. Tämän näköiset tohvelit. Ja näissä on tällaisia helmi-yksityiskohtia. Ja ihan siis siistin näköiset. On nämä nyt ehkä tämmöset niinku, väri on ehkä semmonen tummaruskee. Mutta ihan siistit. Tuossa on joku pieni tahra. Mut joo, ei oo paljon kävelty. Sitten next on toiset kengät. Ja tietysti, joo, se vielä, että siis näissä on semmonen ihan kohtuullinen vuori. Nää on aika paksut. Villasukkaa ei ehkä mahu. Jos nää vaan muuten mahtuu jalkaan, niin uskon kyllä, että tulee piettyä. Nää on tosi siistit ja
Mulla ei ole mitään kokemusta tästä merkistä, mutta olen ymmärtänyt, että ihan laadukkaatkin. Ja siis totta kai, koska talvikenkiä nimenomaan lähdin ostamaan, niin niissä pitäisi olla sitä vuorta. Mutta ei niistä niin kuin kuvista näe. Esimerkiksi Selpyltä, kun yrität hakea vaikka talvikengät, niin se ei edes ymmärrä sellaista hakusannaa. Joten siellä ei ole niinku erikseen eritelty sellaisia vuorellisia kenkiä ja vuorettomia. Ja siitäpä syystä niitä täytyy tilata vähän silleen summan mutikassa. Ja nämähän esimerkiksi ei ole näköjään millään tavalla vuorelliset tämmöset kiilto. No, nämä on kyllä kumpparit ihan selkeästi. Se on ihan niinku tällaista kumikenkä juttua. Mutta nämä näyttäisi kyllä niinku äkkiseltään, että koon puolesta mahtuisi jalkaan. Ja nämä on kans tosi siistit. Vähän jotakin naarmua, mutta aika vähän pietty tossa. En tiedä näkyykö, että vähän on tollaista naarmua, mutta ihan ok. Ei näilläkään paljon ole kyllä kävelty, että tää merkki oli joku Jewels of Style, Jewels of Style. Semmoset popot. Nämä tilasin ihan sen takia, että mulla oli tämän tyyppiset joskus, mutta ne oli vuorelliset, semmoista kiiltonahka, tekonahka juttua, ja ne mä käytin ihan loppuun. Ja niistä tykkäsin tosi paljon. Mutta nämä nyt on kyllä ihan selkeät kumpparit, mutta kun kahtoo tuonne ulos, niin ei niinku huono homma, koska tuommoista loskapaskaahan tuolla nyt on, että sitten vähän leopardikuosia. Joku voisi ehkä ajatella, että mulla on joku ongelma tuon leopardikuosin kanssa. Muistaakseni vähän itsekin spekuloin jotakin sellaista siinä edellisellä Selpy-unboxing-videollani, jonka tein keväällä. Jos et ole kahtonut sitä, niin käy kahtomassa. Voin laittaa siitä linkin tuohon. Silloin tilasin enemmän sellaista kesää välikausivaatetta. Ja kesällä tilasin kanssa Selpyltä kesävaatteita, yhden paketillisen, mutta siitä en tehnyt videoa. Mä olin tekemässä siitä videon, mutta sitten meni ihan kauheaksi säätämiseksi minun hienon kuvausvälineistön kanssa, niin se sitten niinku meni vaan hermot ja annoin olla. Tätä on kyllä vähän enemmän käytetty, ainakin tätä on pesty. Näyttää vähän siltä. Siis tällainen huppari, missä on vetoketju. Tää on Clockhouse by Sea, et ei. Tällainen anorakki-tyyppinen. Fliise. Onkohan jossain sellaisia anonyymit lepardikuosi holistit ryhmiä, mihin vois mennä? Jaha, ihteni puolesta kyselen. Meillä on kyllä sellainen vertaistukiryhmä minun muutaman kaverin kanssa jo, että meillä ei niinku varmaan sellaista kertaa ole, kun nähdään, ettei kaikilla olisi joku vaatekappale, missä on leopardikuosia. Tää on takki. Tällainen välikausitakki, ei mikään kovin kauhean lämmin, mutta toivottavasti alle mahtuu vaatetta, koska minun avain semmoiseen suht lämpimänä pysymiseen on se, että vaatekerroksia vaan ihan sikana. Siis kerrospukkeutuminen on ainut, millä minä selviän talvesta. Ja tämä on joku ihme merkki.
winter jacket, varmaan joku Espanjan winter voisi olla niinku semmonen, mihin tää riittäisi niinku oikeesti, että tarkedis, mutta siis merkki on joku tällainen. Ja tää on kokko L. Tää on tällainen ihan perus neulepaita, Onlyn. Ja tää on hyvin pitkälti semmonen, mikä mulla joskus vuosikausia sitten oli, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Ja sitten se vaan niin kuin hävisi jonnekin. Mä en tiedä, hävisikö se jossain muutossa vai onko mä unohtanut sen johonkin, mutta kovin tarkkaan syynäsin tätä siellä Selvyn sovelluksessa, että voisikohan tuo olla samanlainen. Ja siis tää musta on varmasti semmoinen, mitä tulee piettyäkin enemmän. Mutta kyllä se vaan on. Ainakin tuntuu ihan samalta. Siinä oli ehkä siinä, mikä mulla oli aiemmin, niin sellainen halkio täällä helmassa ja se takaosa oli niinku pikkasen pitempi, mutta muuten tää kyllä näyttää ihan tismalleen samanlaiselta. Tämmönen perus löysä musta neule. Nyt onkin toista seuraavaksi eniten nähtyä kuosia, mitä minulta löytyy. Eikäpäin sä eli tämmönen kamokuosinen iso huppari. Olikohan tää Urban Classicsin kyllä. Tää on kans vähän semmonen niinku pidetyn näppejä, mutta käytettyjä vaatteitahan tässä ostetaankin eikä uusia, joten ei voi olla uutta vailla. Tuo kun muuten kaikki auto-ostajatkin ymmärtäis, että kun käytettyä autoa ostaa, niin silloin ostaa käytettyä autoa. Tai moottoripyörää. Ja sitten taas neule. No, vuoden aika on mikä on. Mutta tämmönen vähän tämmönen kamovihreä Urban Classicsin pitkä neulepaita. Ja tää on tämmöstä pehmeitä. Mä siis en voi sietää sellaisia, mitkä kutittaa. Mulla tossa jos yksi päivä oli päällä sellainen pitkä neuletakki, minkä ostin joskus kauan sitten. Ja se siis kutitti niin paljon pitkähihaisen paijankin läpi, että varmaan joudun laittaa sen kiertoon, koska en vaan yksinkertaisesti pysty. Mä oon pienestä lapsesta lähtien inhonnut sitä, jos vaatteet tuntuu inhottavalta päällä. En vaan pysty oikeasti olemaan. Mutta tää on kyllä sellainen tosi pehmonen. Ja on vielä 2 pukettia. No, tämä nyt on kyllä ihan tuhlausta. 2 paketissa, siis 2 muovipussissa on 1 tämmönen ryysy. Eikö tuo nyt 1kin olisi riittänyt? On ihan yhtä idiotismia kuin se, että pakataan vaikka appelsiinit yksittäisiin muovipakkauksiin. Tai banaanit. Niillä on pakkaus jo niinku ihan omasta takkaa. Mut joo, tämmönen ruutupaita. Mä käytän tosi paljon flanellipaitoja. Tää voisi olla sopiva. Vähän on ehkä sellainen kappeen näppeen, mut kokeillaan. Tää on Kinatrikootin. Sitten viimeistä viedään. Tää on huivi. Tämmönen pitkä, musta, ihanan pehmeä neulehuivi. Piises on merkki. Semmonen setti. Siirryn tänne vähän väljemmille vesille tuosta keittiöstä. Ja
nyt testataan tosiaan, mahtuuko nuo päälle. Ja sen jälkeen mä pesen ne kaikki. Irrotan niistä tietysti ensin kaikki laput ja liput poikkeen. Ja sitten tyrkätään ne pesukoneeseen. Aha. Sikin mä en ikinä kerkeä kuvata, kun Rölli kantaa tuon pallon tuohon. Toitko sinä sen siihen? Itse kun mä en koskaan saa sitä videolle, kun sä noudat palloa. No niin, et sä nyt tuonut sitä, kun mä yritin saada kuvattua. Mitä? Tuo se pallo mulle. Tuo. Ihan ois joutilas tuomaan mulle sen pallon. Voisin sitten heittää uudelleen. Lähdetäänpäs liikenteeseen vaikka tästä. Pipo ei varmaan kyllä pysy päässä tässä sovitteluurakassa. Oi ku ihana! Tää on tämmönen crop-malli. Tää on ihan jees. Sopivan mittaiset hihat ja ei, en voi sietää. Auke. Paniikki kohta tulee. Mä en voi sietää sitä, että jos niinku kurkkua kuristaa joku vaatekappale. Aivan järkyttävää. Joo, eli tätä pidetään pelkästään auki. Mutta tämä oli nappiostus. Tämä jää. Saatana. Voi. No niinpä, älä muuta virkaa. Oi helvetti, tuo on siis niin ärsyttävä tuo sohvan jalka, tommonen todella ohut metallinen tanko. Tuolla viltin takana vielä, etten edes nähnyt sitä ja löin siihen kinttuni. No mut siis tämä nyt on se huivi. Tästä ei varmaan se enempää. No sitten tää takki. Voi että! Siirrän teitä vähän kauemmas. Pikkasen lyhyempi kuin ajattelin. Tästä puuttuu neppari. Puuttuu. Niin tekee. Voi no, sen pitää laittaa uusi. Mut siis joo, ihan hauska. Kokko isompi saisi kyllä olla, mutta en mä tiedä, pitäisinkö mä tällaista edes kiinni, kun tää on sellainen minun mielestä niin kuin lämpimän kelin takki. Tällä tarkenemissa pakkasessa. Takki. Mutta kuosi on mitä mainioin. Mutta joo, näkyy puuttuvan tosiaan tuo nepparin vastakappale. Tai keksiä siihen jotain. Oh. Mä inhoan tätä niinku jotenkin kahden pitkähihasen pukeminen päälle yhtä aikaa on aina semmoista hemmetin hiertää ja puristaa ja ärsyttää. Mutta joo, tämä on kanssa ihan hyvä. Uskoisin, että tulee piettyä ja tätä nyt voisi pitää vaikka
Oiskin vaan lyhyt ihanen tai siis joku toppi alla, että ei niinku oo yhtään sellainen villastavaa, kutittavaa kangas. Vähän pidemmäksi kuvittelin tätä, mutta mennään nyt just tuohon perseen alle. Tai ehkä vois pitää jopa legginsien kanssa. Joo. Kyllä, tää oli just semmonen niinku arvelinki. Hihat on ihan ok, pituiset. Ja muutenkin ihan sopiva. Okei, no nyt on kyllä tapahtunut jotakin näiden hihojen kanssa. Siis kahtokaa. Täällä on ihan siis tämmönen joku varmaan 5 senttiä tyhjää. Ja tämä on ihan kiinni tässä ihossa. Näkee niinku jo tästä, miten paljon pienempi on tuo toinen hiha. Mitä helvettiä? Missähän niinku... on tehty kyllä jossain niin Kiinassa kuin ikinä pystyy olemaan. No en mä mitään muuta kyllä olettanutkaan, mutta siis herran jumala. What? Sehän tässä on mitään järkeä. Ja mä ootin, että tää olisi ollut semmonen mukava, mistä olisi tullut niinku luottovaate. Paskat. Järkyttävää. Tähän on tullut niinku LK:n paitaan MK:n hihaa. Oi moro. No ei tää olekaan niin pieni kuin miltä tää näytti tää kauluspaita. Tää on ihan ok. Joo, siis tykkään näistä väreistä tosi paljon. En tiedä, tässä nyt vähän jotenkin paskavaloa, pahoittelut siitä. Siis meillä on ikkunaita 3 seinällä 4 täällä meidän olkkarissa. Ja tuolta ikkunasta tuleva valo nyt näköjään vähän jotenkin sotkee. Yksi näistä kaikista on sellainen, mikä meni niin kuin vaatekappaleista. Kengät on vielä sovittamatta, mutta joo. Muita tulee varmasti piettyä. Tuo oli kyllä iso pettymys tuo huppari. Mahtuu! Ja nämä on kyllä tosi kivat. Tykkään siitä, että näissä on pitkä varsi. Ja lämpimämmät varmasti voisi olla, mutta semmosille tosi koville pakkasille mulla on sitten moon bootsit. Niissä ainut huono puoli on se, että en mä uskalla ne jalassa ja autolla. Mut muuten niissä ei ole kyllä mitään valittamista. Väittäisin, että koko on ehkä enemmän 39 kuin 40 lähelläkään. Ja minun jalka on 41. Että tosi kivan näköiset, mutta ei pysty pitämään. Fuck shit damn. Nyt kyllä harmittaa. Nämä oli niinku siis tosi mieleisen näköiset olisi ollut. Olisin halunnut kovasti kyllä, että nämä olisi mahtunut, mutta ei voi mitään. Jos joku haluaa ostaa, niin tuossa olisi nyt koko 39,5 olevat kumpparit. Maihari-kumpparit.
semmoista settiä oli tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsit videosta. Tässä alkaa lähestyä jo kanavan vuosipäiväkin. Ensimmäinen vuosi vlogeja tulee täyteen marraskuussa. Ja mulla olisi siihen ajatuksena tehdä semmonen spessuvideo. Yritän sen saada valmiiksi. Vielä en ole edes kunnolla aloittanut. Se on siis silleen niinku idea on valmis, mutta veikkaan, että kasaamisessa menee ihan pari viikkonen. Että saa nähdä, toteutuuko se ajallaan, mutta jossain vaiheessa joka tapauksessa. Ja jos on jotakin ideoita, minkälaisia videoita haluaisitte nähdä, niin laittakaa kommenttia. Voi laittaa viestiä myös Instassa totta kai. Ja palataan astialle seuraavalla kerralla. Moikka!